Hei vaan ja terveisiä Etelä-Karjalasta. Täällä olemmekin uusien asioiden äärellä, ei vain tämän tilanteen takia, vaan olen itse tekemässä ensimmäistä kertaa videolle tätä alustusta, mutta että aiheena tänään on siis Move-verkostoyhteistyö täällä Etelä-Karjalassa ja ehkä sen verran omasta taustastani toimin siis Eksotessa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen päällikkönä. Ja täällä olen tehnyt työtä vähän reilu 2 vuotta, mutta taustaltani olin liikuntaihminen viimeiset 10 vuotta ennen tätä Exote-aikaa, niin olin tuolla Lappeenrannan liikuntatoimistossa liikuntapalvelupäällikkönä ja siellä erilaisissa liikuntatehtävissä. Mutta että tämän päivän aihe on minulla sellainen, että vaikka me oikeasti vasta lopussa käsittelen sitä Move-yhteistyötä ja Move-asiaa sen takia, että teidän kuulijoiden on hyvä jotenkin niin kuin tietää, että meidän tausta täällä Etelä-Karjalassa sen takia, että oikeastaan minä voisin niin sanoa isossa kuvassa, että tämä Move ei ole meillä sillä tavalla, tai meidän toiminta ei ole Move-lähtöistä, vaan ne muut asiat, joita me täällä tehdään lasten ja nuorten liikuntaneuvonnan ja elintapaneuvonnan osalta, niin oikeastaan ne oikeastaan pikemminkin tukee niitä Move-tuloksia ja niitä Move-mittauksia, mitä meillä tällä alueella tehdään. Ja sen takia tässä me täytyy käsitellä muitakin asioita tähän alkuun. Mutta että ehkä jos me lähdetään liikkeelle siitä, että mikä tämä Eksote on ja mitä tällä alueella, mitä tämä tarkoittaa ja merkitsee, niin Etelä-Karjala tähän kuuluu 9 eri kuntaa. Ja Eksote on siis, järjestää meidän koko maakunnan sosiaali- ja terveyspalvelut. Ja Eksote on perustettu vuonna 2009, mutta me rupesimme toimimaan 2010. Silloin aluksi tässä oli kaikki muut kunnat mukana ja Imatran kaupunki on tullut vuonna 2016. Joten nyt tässä kaiken aikaa, kun me puhun sosiaali- ja terveystoimeen ja koulujen yhteistyöstä, niin ne puhun myös sillä tavalla niin kuin alueellisesti. Ja minun tehtävä tässä kohtaa on toimia koko tämän maakunnan alueen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toimien koordinoijana. Mutta että ehkä semmoinen muutama asia, että meillä tällä alueella elää noin ja asuu noin 130 000 asukasta pikkusen alle. Ja me ollaan täällä hyvin lähellä itärajaa, Venäjän rajaa. Ja meillä itse asiassa Helsinki on ihan sama matka kuin tästä Pietariin. Että me ollaan sillä tavalla sijoituttu tähän Suomeen. Mutta että Eksotessa on siis kaikkien meidän maakunnan kuntien sosiaali- ja terveystoimi ja sen palvelut. No, mitä tulee sitten tähän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen koordinointiin, niin että me täytyy näyttää teille myös tämä, koska tämä asia sitten lopulta liittyy myös niihin MOVE-tuloksiin, niihin mittauksiin, joista me päästään tuohon lopuksi. Eli Etelä-Karjalassa on jo vuonna 2010 oikeastaan tehty tällainen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen oma niin kuin organisointi. Ja toi keltainen leveämpi palkki siinä, niin meillä maakunnassa on perustettu tämmöinen oma maakunnallinen hyvinvointityöryhmä. Se vastaa poikkihallinnollisesti koko tämmöisen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työn johtamisesta ja ohjaamisesta. Ja tässä työryhmässä meillä on kaikkien meidän kuntien edustus. Siinä on edustus myös poliisista, pelastuslaitoksesta, ja siellä on myös järjestöjen edustus, oppilaitosten edustus. Se on iso työryhmä, joka kokoontuu 3-4 kertaa vuodessa. Siellä on myös Eksoten edustus hallituksesta ja noin, että se siis linjaa poikkihallinnollisesti näitä meidän toimia. Ja sitten jos me katsotaan tuossa ne alimmaiset rivit, niin meillä Eksotessa on myös tähän hyvinvointityöhön oma organisaatio. Meillä on hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen johtoryhmä, jonka puheenjohtajana toimii meidän toimitusjohtaja Timo Saksella. Ja sitten meillä on tässä Eksotessa tässä tämmöinen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tiimi. Ja meidän vastuulla on nämä sosiaali- ja terveydenhuollon eri toimet.
ja nimenomaan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toimet siellä sote-puolella. Ja sitten jos me ajatellaan meidän alueen kuntia, niin meidän kaikissa kunnissa on nimetty hyvinvointityöryhmä, joka pääsääntöisesti on aina kuntien johtoryhmä. Mutta sen lisäksi jokaisessa kunnassa on nimetty hyvinvointivastaava. Heillä voi olla erilaisia nimikkeitä, mutta että joka tapauksessa jokainen kunta on nimennyt omansa. Ja oikeastaan tässä kohtaa niin kuin minun sellainen niin kuin tärkeimmät yhteistyökumppanit ihan varmasti on siellä kunnissa. Ja yhtä lailla liikuntaneuvonta, elintapaneuvonta, josta me tänään teille puhun, samoin kuin niihin liittyvät nämä MOVE-mittaukset kouluissa, niin se kuuluu tähän tehtäväkenttään. Ja erityisesti sen verkoston kanssa yhteistyö. No, mitä sitten elintapaneuvonta ja liikuntaneuvonta on tällä meidän alueella? Ja tähän oikeastaan liittyy kolmekin eri tahoa. Minä ajattelen niin, että liikuntaneuvonta on myös aina elintapaneuvontaa. Ihan senkin takia, että harvoin siellä käsitellään pelkkiä liikunta-asioita. Siellä on myös elintapoihin liittyviä asioita ihan yhtä lailla kuin tapahtuu se sitten koulussa tai täällä Eksotessa tai tuolla kuntien toimipisteissä. Mutta että Eksoten osalta tuossa vihreässä laatikossa, niin meillä on omat hyvinvointivalmentajat. Meillä ei ole enää terveyskeskuksia, vaan niiden nimi täällä meidän alueella on hyvinvointikeskus. Ja siellä meidän hyvinvointiasemilla, hyvinvointikeskuksella toimii hyvinvointivalmentaja, joka antaa aina niin kuin elintapaneuvontaa, maksutonta sellaista meidän asiakkaille. Sitä neuvontaa meillä antaa työikäisille sekä ikäihmisille meidän sairaanhoitaja. Ja sitten taas kunnissa, meillä kaikissa Etelä-Karjalan kunnissa on tarjolla liikuntaneuvontaa meidän maakunnan asukkaille. Ja liikuntaneuvonta on aina järjestetty liikuntatoimen toimesta, eli kuntien liikuntatoimi. Jossain pikkukunnissa on varmasti myös ja onkin meidän Eksoten fysioterapeutteja siellä tukena ja apuna. Ja jos me sitten ajatellaan sitä kuntien liikuntaneuvontaa, niin kunnat tuottavat sitä liikuntaneuvontapalvelua kyllä. Siellä on työikäisiä, siellä on ikäihmisiä, siellä on nimenomaan myös koululaisia ja perheitä. Ja kolmantena tässä meidän verkostossa hyvinkin vahvasti on mukana Etelä-Karjalan liikunta ja urheilu ry. Ja he ovat tehneet aika monenkin vuoden ajan kirjoittaneet erilaisia hankkeita tähän liikuntaneuvontaan. He tekevät testauksia, siellä on koulutusta, videoita he ovat myös tehneet tästä koululaisten liikuntaneuvonnasta. Ja se, missä Eklu on niin kuin mukana, niin käytännössä se tarkoittaa työikäisiä ja koululaisia. Mutta että meidän siis elintapa- ja liikuntaneuvontakokonaisuus tässä maakunnassa on niin kuin jo tehty verkostoyhteistyönä. Eksoten hyvinvointivalmentaja ja kuntien liikuntaneuvoja, he toimii meillä täällä työparina. Ja se tarkoittaa sitä, että jos meille vaikka tulee asiakas liikuntaneuvontaa ja liikunnan ammattilainen toteaakin, että hän tarvitsisi tässä terveydenhuollon ammattilaista, niin hän lähettää asiakkaansa Eksoteen hyvinvointivalmentajalle. Miten tämä nyt sitten liittyy näihin koulujen liikuntaneuvontaa, myös niihin MOVE-mittauksiin, niin siten, että meillä on tässä maakunnassa myös Eksote-vetoisena tällainen maakunnallinen liikuntaneuvojien työryhmä. Eli siellä on kaikkien kuntien liikunnan ammattilaiset siinä työryhmässä edustettuna. Me tapaamme heitä, tai tavata tuossa vähän reilu viikko sitten viimeksi, mutta tämä 2-4 kertaa vuodessa tehdään yhteisiä linjauksia. Mutta sen lisäksi Eklun, pääsääntöisesti se on Eklun vetoinen, me olemme Eksotessa siinä mukana järjestämässä totuudenmukaisesti enimmäkseen maksamassa kahvimaksuja puoliksi Eklun kanssa. Mutta että meillä on tämmöinen koululaisten liikuntaneuvonnan yhteistyöryhmä. Ja siinä on pienemmästä kunnasta rehtori mukana siinä työryhmässä. Myös Lappeenrannan koulusta on rehtori, siellä on liikuntaneuvojia. Minä olen ollut itse siellä noin niin kuin Eksoten puolesta. Siellä on ollut meidän terveydenhoitajien esimies. Jotenka siinä yhteistyöryhmässä me
viedään sitä koululaisten liikuntaneuvonta-asiaa eteenpäin. Ja sillä on vaikutusta ihan oikeasti isossa kuvassakin sitten niihin asioihin, mitä koulussa tapahtuu vaikka MOVE-mittausten osalta. Mutta että tämä kokonaisuus on niinku tärkeä tietää tässä, ennen kuin mennään siihen MOVEen tarkemmin, että meillä on tällä alueella tämä liikunta- ja elintapaneuvonta niinku organisoituna verkostoyhteistyönä. Ja ehkä nyt sitten tässä kohtaa mennään vaan tuohon tummammalla sinisellä olevaan laatikkoon, koska tähän me on jaotellut ne eri ikäryhmissä tämän elintapaneuvonta tai liikuntaneuvonta. Ja lasten ja nuorten osalta meillä lapset ja nuoret saavat liikuntaneuvontaa kouluissa. Ja siinä yhteistyössä on siis mukana meidän terveydenhoitajat. Ja nimenomaan se yhteistyö liittyy niihin MOVE-tuloksiin. Ja meillä on myös aika monillakin koululla, erityisesti Lappeenrannassa ja taitaa olla Imatrallakin, niin meillä on koulufysioterapeutteja koulussa, koulupsyykkareita. Nämä molemmat toimet on tässä hetkessä ollut hankkeistettuna ja niiden jatkoaminen osaa ihan tarkkaa sanoa. Mutta että sitten muun muassa Lappeenrannan kaupungilla on perheille tämmöistä suunnattua liikuntaneuvontaa. Sitä ei tietääkseni ole muissa maakunnan kunnissa, mutta Lappeenrannassa on. Ja että tämä kokonaisuus, että siellä on niin kuin monenlaista toimintaa ja oikeastaan sitä tukitoimintaa niille opiskelijoille ja sinne kouluun. Meillä myös kouluissa on nuorisotoimen työntekijöitä, siellä on järjestöjen ihmisiä. Kyllä meillä siellä koulussa on niin kuin tukitoimia niin sinne henkilöstölle kuin erityisesti meidän nuorille. Mutta että mihin tämä sitten niin kuin pohjautuu, tämä toiminta, niin meillä vuonna 2019 valmistui lasten ja nuorten maakunnallinen hyvinvointisuunnitelma. Ja siellä tuossa toi sininen laatikko, minkä te näette, niin me otin sen kuvan sieltä ja se tarkoittaa sitä, että tämä lasten ja nuorten sekä perheiden liikunta- ja elintapaneuvonta on kirjattu meidän maakunnalliseen hyvinvointisuunnitelmaan. Se siis tarkoittaa sitä, että oikeastaan me puhuttiinkin siellä meidän koulujen liikuntaneuvojen tapaamisessa, että mielestäni se myös niin kuin valtuuttaa meidän niin kuin kuntia tai oikeastaan niin kuin velvoittaa meidän kuntia toimimaan. Se on yhteisesti linjattu, kuntien kanssa yhteisesti niin kuin päätetty toimenpide. Sen mittareina meillä on esimerkiksi, että kuinka monessa Etelä-Karjalan koulussa järjestetään liikuntaneuvontaa. Ja näihin mittareihin sitten me vastaamme vuosittain. Ja tästä kulmasta, mitä me tuossa aluksi jo sanoinkin, niin oikeastaan se liikunta- ja niin kuin elintapaneuvonta ei ole meillä MOVE-lähtöistä, vaan tämä tuki sinne liikkumiseen ja elintapoihin on siellä osa meidän koulupäivää tämän maakunnan alueella. Ja meidän liikuntaneuvoja työskentelee kouluissa, jolloin se on hyvinkin matalan kynnyksen palvelua. Ja juurikin siksi, kun meillä sitä palvelua koulussa on, niin MOVE-tulokset niin kun parhaimmillaan tukevat tätä kokonaisuutta. Nyt sen verran sanon vielä näistä meidän alueille niin kuin liikuntaneuvonnan toimijatapaamisesta ja koko tästä neuvonta koululaisten liikuntaneuvonnan prosessista. Tällä hetkellä meillä on 4 kunnassa niin kuin tarjotaan peruskoululaisille liikuntaneuvontaa. Mun mielestä se, jos en ihan väärin muista, niin se oli 15 koulua yhteensä tällä alueella. Toisella asteella on saatu hankerahoituksia tähän maakuntaan ja meillä on 4 kunnassa niin kuin toisella asteella annettavaa tämmöistä liikunta- ja elintapaneuvontaa ja 4 vai 5 koulussa. Eli sillä tavalla tätä on meillä mahdollisuus ja varaa laajentaa, mutta että on aika paljon on toimintaa silti tässä verkostossa saatu tehtyä. Ja ihan varmasti myös kiitos
kuntien ja koulujen kirjoittamien hankkeiden, että on saatu tälle alueelle hankerahoitusta. Mutta mitkä on sitten niitä meidän haasteita? Ja me niin kovasti mietin, että lähdenkö me tästä kulmasta tätä asiaa avaamaan, mutta että, no, ehkä se nyt on syytä niin tehdä, koska kyllä vaikka meillä liikunta- ja elintapaneuvontamalli tällä alueella on niin kuin hyvä. Ja en tarkoita sitä, etteikö siinä olisi parannettavaa myös, mutta me olemme hyvällä alulla. Niin on meillä tähän MOVEen liittyviä haasteita. Ja jos me ajatellaan kouluja ja terveydenhoitajia, niin me nyt ehkä puhu tässä sellaisella mandaatilla, että olen käynyt keskusteluja meidän terveydenhoitajien kanssa, saanut heiltä palautetta, mutta olen myös sitten koulujen liikuntaneuvojien ja kouluhenkilökunnan kanssa käynyt keskustelua, mutta tämä minulle näyttäytyy sellaisena, että meidän Etelä-Karjalan kouluilla haaste on se, että meillä ei ole sellaista yhteistä mallia siihen, että niin kuin tulosten keräämiseen ja eikä, no kyllä se kirjaamisen se on selkeästi mallinnettu, mutta haaste on se, että ne tulokset eivät palaudu. Toki niiden ei pidäkään palautua kouluun, vaan nimenomaan terveydenhoitajalle. Mutta että, kun mittaukset on tehty ja tulokset on valmiita, ne lähetetään nuorten matkassa kotia. Ne tuppaa sinne kotia jäämään. Ja se on semmoinen iso haaste. Toisaalta niin kuin haaste on varmasti myös se, että opettajilla kouluissa on, niin kuin he toimivat eri tavoin. Jotkut selkeästi ohjeistavat opiskelijoita ja paperit palautuu, toiset ei niinkään sitä ohjeista. Ja tämä on myös sellainen, että tarvittaisiin varmasti yhteinen malli siihen myös, kuinka toimia. Ja sitten mitä tulee isompaan kokonaisuuteen, niin liittyy varmasti kuntien toimintaan, että mikä on se, niin kuin, mihin jatkossa sit ohjataan nuoret? On heidän tulos siinä mittauksessa minkälainen tahansa, niin mitkä on niitä palveluja, joita me nuorille voidaan tarjota, ei vain sen liikuntaneuvonnan osalta, vaan harrastetoiminnan osalta. Joissakin kouluissa on fysioterapeutit, mutta ei kaikissa. Ja silloin sen pitäisi olla aika lailla tasapuolista tämän palvelun. No sitten ehkä ne kipukohdat myös siellä terveydenhoitajien osalta on nimenomaan sellainen, että me kävin viimeksi se meidän terveydenhoitajien palaverissa, jossa oli, siellä taisi olla varmaan parikymmentä terveydenhoitajaa. He ovat hyvin aktiivisesti olleet liikuntaneuvontafoorumin tapaamisessa kyllä mukana, mutta että heidän viesti oli, että heille ei palaudu tulokset sieltä kotonta. Joskin yksi poikkeus oli Lappeenrannan koulussa. Yksi koulu, josta oli tullut ihan jokainen palautunut. Mutta sitten on hyvin paljon niitä, että ei palaudu ollenkaan tai palautuu yksi tai kaksi paperia. Ja tämä on se haaste. Se toinen haaste, mikä liittyy tähän eksotempään toimintaan, on sitten se, että vaikka me saisimme ne MOVE-tulokset kaikki, vaikka terveydenhoitaja saisi kaikki, niin siinä kohtaa, kun se paperinippu on hänen kädessä, niin on ihan mahdollista, että laajat terveystarkastukset on jo käyty. Ne on jo pidetty. Jolloin, jos ja kun se ajatus on, että jos nuorelta löytyisi jotain haastetta, niin silloin se lääkärin tapaaminen on jo käytännössä sen laajan terveystarkastuksen osalta mennyt ohi. Ja tämä on sellainen, mitä me varmasti yhdessä täytyy niin kuin maakunnan tasolla täällä pohtia ja miettiä, että kuinka me saadaan tämä niin kuin oikea-aikaiseksi. Mutta sitten se sama haaste niin kuin löytyy sieltä terveydenhoitajalta, että yhtä lailla kun heille tulee tuloksia, jos sieltä nousee niitä nuoria, jotka tarvitsisivat tukea tai apua, esimerkiksi liikuntaa tai johonkin muuhun, niin mihin he ohjaa, että löytyykö heille se tieto ja mikä on se palvelun jatkuvuus. Se, mistä olen iloinen ja mistä niin kuin terveydenhoitajien osaltakin sain palautetta, että ihan huikea, että meillä on kolmessa koulussa tällä hetkellä
niin kuin hyvinvointiohjaajia tai sitten jopa yhdessä on hyvinvointiopettaja. Ja se on ollut merkityksellinen ja tärkeä kun palvelukunnille. Haaste siinäkin on se, että näitä hyvinvointiopettajat ja hyvinvointiohjaajakin ovat olleet hankerahoituksella. Joten aina me pohdimme tällä alueella myös sitä jatkoa. Että mikä se tulevaisuus niiden osalta on, niin siihen on vielä tässä kohtaa niin kuin vaikea ottaa kantaa. Mutta saatu palaute siitä palvelusta on ollut hyvä. Tässä niitä haasteita ja kipukohtia, niin kuin me toivottavasti osasin tuoda sen esiin tässä niin kuin riittävän hyvin, että me oikeasti koen, että meillä se verkostotyö tässä toimii. Meillä on erinomaisen hyvä keskusteluyhteys ja hyvää yhteistyötä teemme yhdessä, mutta että on meillä toki haasteitakin. Miten me sitten ollaan pohdittu sitä jatkoa ja minkälaisia suunnitelmia meillä on, niin meillä on, me olemme käyneet sitä keskustelua jo täällä, että me rakentaisimme tänne Etelä-Karjalaan yhteisen mallin, miten toimia niiden mittausten jälkeen. Se tarkoittaa sitä, että nyt tässä kohtaa, että meidän täytyy ottaa huomioon sen jokaisen alueen erityispiirteet. Ja toisaalta meidän täytyy varmistaa se mittaustulosten, tai että ei ole mitään tolkkua tehdä niitä mittauksia, jos ei me saada hyödynnettyä niitä tuloksia sitten, niin että ne myös palautuvat terveydenhuoltoon ja oikea-aikaisesti. Ja oletan, että te, ketkä tätä videopätkää nyt kuuntelette, niin te olette tietoisia, että Lappeenrannan kaupunki on viritellyt täällä myös yhteistyötä tuon lab-opiskelijoiden kanssa. Mutta että sit näin niin kuin maakunnan tasolla, kun me sitä pohdimme, niin se ei varmasti ole ratkaisu kaikille kunnille. Ja silloin, kun meidän täytyy rakentaa tämmöinen semmoinen yhteinen malli, joka varmaan tulee perustumaan siihen malliin, joka Lappeenrannan kouluissa on tällä hetkellä käytössä tai tulee käyttöön, voisiko sanoa niin. Ja tähän hetkeen me sitten hyödynnämme tätä Eksoten hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen rakennetta. Tarkoittaen siis sitä, että me yhdessä koulujen ja edustajien ja terveydenhuollon, terveydenhoitajien edustajien kanssa mutta erityisesti koulujen kanssa rakennetaan sellainen valmis malli, joka me sitten viedään kierrokselle ensiksi maakunnalliseen, tai anteeksi, ensiksi viedään kuntiin, jossa kuntien jokaiset hyvinvointikoordinaattorit tai hyvinvointivastaavat käsittelee sitä asiaa siellä omalla alueellaan. Sitten me lopulta voimme linjata tätä asiaa siellä maakunnallisessa hyvinvointityöryhmässä, jossa on edustettuina kaikki yhteistyötahot. Ja juurikin tässä kohtaa on merkityksellistä, että tieto kulkee tällä alueella. Ja erityisesti se, mitä tässä nyt Lappeenranta meidän alueella tällä hetkellä suunnittelee, että jokun oppilaat tulevat kouluun, niin siinä hetkessä, kun he siellä kesälomilta palaavat, niin heiltä pyydetään niin kuin heidän vanhemmiltaan suostumus siitä, että kun nämä MOVE-mittaukset on tehty, niin tulokset voi suoraan lähettää niin kuin terveydenhuoltoon sekä myös toki kotia. Mutta tällaista yhteistä mallia me nyt täällä suunnittelemme ja olemme viemässä sitä eteenpäin. Ja se, minkä varaa tätä on hyvä rakentaa, niin nimenomaan sen varaan, että meillä on täällä jo vuosia tehty niin kuin sote-toimijoiden ja koulujen kanssa hyvää yhteistyötä. Ja jotenkin uskon siihen, että se vie meitä niin kuin vahvasti eteenpäin. Ja toisaalta myös se, että kyllä meidän kouluterveyskyselyt varmasti niin kuin muillakin alueilla näyttää siltä, että jotain tarvitsisi tehdä. Meillä on Etelä-Karjalassa, täällä me HYTE-tiimi valmistelee tällaisen Etelä-Karjalan hyvinvoinnin, ja oikeastaan me puhutaan HYTE-infograafista, ja yksi tulos siellä, mikä me otettiin tähän infograafiin mukaan, on, että Etelä-Karjalan alueelta vähintään tunnin päivässä liikkuvat 4- ja 5-luokan oppilaista, niin se prosentti on 38,6.
nyt tämän viimeisimmän lukeman osalta, kun se vuonna 2007 oli 46,8%. Eli meidän ainakin niin kuin tämän Sotkanetin tilastojen mukaan, niin meidän nelos-vitosluokkalaisten nuorten liike vähenee. Ja se on kyllä nähtävissä, että 7-9-luokkalaisten nuorten taas liikunta on lisääntynyt niin kuin meidän toimien osalta, mutta erityisesti senkin osalta pidän tärkeänä sitä kouluissa tapahtuvaa liikuntaneuvontaa ja ylipäätänsä sitä koko meidän palveluprosessia elintapa- ja liikuntaneuvonnan osana täällä Etelä-Karjalassa. Mutta että tämä minun viimeinen kysymys täällä, tämä ei ole vain minun ajatusta, tai, mutta että tämä, me olemme pohtineet, että niin kuin, onko nämä mittaukset tärkeitä, jos meidän oppilaiden tuki siellä koulussa ja liikkumisen ja elintapojen osalta se tuki on kunnossa. Voi olla, että ne on tärkeitä, mutta mittaukset vain mittausten takia on kysymyksenä, että meillä täytyy olla siinä ympärillä myös niitä tukipalveluja nuorille. Et pelkkä mittaus ei riitä, ja sen olen aivan varma siitä, että jokainen meistä, ketkä tämän asiankin ympärillä työskentelee, niin sen toki ymmärtää, mutta että myös ne alueen ja ne kuntien tukitoimet, ne ovat merkityksellisiä. Ja meidän alueella olen iloinen juuri siitä, että se tässä yhteistyössä mukana on sekä Eksote että kunnat että meidän liikunnan aluejärjestö. Ja ihan varmasti siellä on, niin kuin me saamme ja varmaankin onkin mukana muitakin toimijoita. Ihan niin tarkkaan en itse tällä niin kuin tämän MOVEn ympärillä ole ollut. Mutta että jatkossa kyllä siis rakennamme yhdessä semmoista omaa Etelä-Karjalan mallia. Tärkeää on, että me saamme nämä mittausten tulokset hyödynnettyä ja erityisesti nuorille hyödyksi ja tärkeäksi. Ja toki tiedoksi sinne kotiin. Kyllä tässä itsekin ajattelen, että toivottavasti ne myös motivoisi näitä nuorten vanhempia liikkumaan ja liikkeelle ylipäätänsä.